Erilaisia ammatteja on joka puolella ympärilläsi. Silti ammattiliitot ovat vieras käsite nuorille. Ammattiliittoon kuuluminen maksaa sinulle korkeintaan 16% palkasta. Se on noin kahvikupin verran päivässä. Ammattiliitto pitää huolen työntekijän etuuksista sekä oikeuksista. Sekä pitää huolta siitä, että sinua ei alipalkata. 4/5 työssäkäyvistä suomalaisista kuuluu ammattiliittoon. Yli 2 miljoonaa suomalaista ei voi olla väärässä. Kuitenkin suurin syy liittymiseen monelle on työttömyyskassa. Kun työttömyytesi on turvattu, sinun ei tarvitse stressata ja voit ottaa rennosti.